Huomenta ihmiset! Tuli tuossa mieleen. Tässä eduskuntaan pyritään, niin siellähän on näitä rumpaleita ollut ennestäänkin. Siellä on Lyppä ja Lainen Reiska ollut ja nyt on minä pyrkimässä siihen. Ja Urpilainenkin on ilmoittanut, että se soittelee rumpuja ja niin. Kaikkihan tietää, että rumpali on se soittajan paras ystävä soittajan kooren jälkeen. Pitkäaikaan ei ole soitellut, kun tämä eduskuntavaalikampanja vähän sotkee asioita, mutta sunnuntaina pankkapa mieleen, että siellä eduskunnassa tarvitaan lisää rumpaleita ja se numero oli 54. Ja numero oli, mikä oli? 54! Tuli vaan tuossa mieleen, että miten maahanmuuttopolitiikka liittyy rumpuihin, niin kerran Kuopiossa niin musta mies soitti kauhean soolon rummulla ja isäntä käveli siihen eteen ja sanoi, että vuokottisko soitit? Niin minä ajattelin, että varmaan mullahin pitäisi sieltä eduskunnasta aina soittaa kotiin emänälle, niin kuin rummulla säästyy vähän puhelinlaskuja.